käytännöistä. Okei, Niin sinä näin kuvaamataidon opettajana sen varmasti voisit hoitaa, kun minä en näitä rehtorin töitä ollenkaan. Kuulee tuolla opettajahoidossa kahvia ja mitä sut mennä hakemaan opettajahoidossa kahvia? Hei hei! Timo, sinä näin vararehtorina varmasti voisit hoitaa tällaisia kuvaushommia tälle koululle, kun sinä muutenkin tällaisia tekniikan asioita hoidat, niin voisitko hoitaa sitä? Mitä mieltä olet? Joo. Joo. Okei. Joo. Mitäs vittua? Mauno, minä olen sinun henkesi tänne manannut 2016-luvulle. Sen vuoksi, että kukaan ei minua tässä suuressa tehtävässä suostunut auttamaan, joten sinä tulet auttamaan. Tässä on kamera, jonka voit ottaa juuri omaan käteesi aivan näin. Ja minä voin ottaa rakkaan kissasi tästä. Niin, kyllä, juuri niin siinä on. Ja tuosta painetaan päälle ja tuohon näytät maailmalle, millainen meidän rakas Osykkimme on. Noin. Kyllä. Sinne niin. Hyvää päivää. Minä olen Mauno Rosendahl ja olen nyt täällä Osykissa. Minulle annettiin tehtäväksi kuvata vlogi opettajista ja ajattelin, että ehkä paras paikka sille olisi mennä heidän luonnolliseen elinympäristöönsä
opettajan huoneeseen. Hei, oot sä monasti luovuttanut verta? No. Never in Arabic countries. Hei, onko teille tullut sitä uutta käsityölehteä? Pitää mennä vähän vaikea ymmärtää, että loppujen lopuksi kun mä oon rahannut tonne niin hyllyn täydeltä Reimon kaupan kahvia. Ihmiset juo täällä vieläkin presidenttiin juomat kyllä Hyvää kahvia on, joo. Ja, onko kaffe? Joo. Hei, Jukka, kävisikö sulle, mä tiedän, että sä elät tässä sun kuplassa, mutta kävisikö sulle, jos sä nousisit mun käden päältä? Tiedätkö, mä kyllä luulen, että kun sulla on kaikilta stressiä ja tuota, että se saattaa olla ihan psykosomaattinen oire. Joo, siis kuulostaa tosi tutulta. Ja hei, Hanna, onks sä ikinä lukenut semmosesta kuin antisosiaalinen persoonallisuushäiriö? Anteeksi, mikä? Se on niin hyvä, mä niin tykkään. Se mahtuu rappuun ja tosi tehokas. Mahtavaa! Mut hei, tiesittekö, että kun te laulatte, niin kannattaa hengittää nenän kautta niin kuin haistaisitte kukkaa? Joo. Kukkia. Olipa kyllä kiva pitkästä aikaa noita opettajakin. Hetkinen. No nyt löytyy. Kuka se siinä? Onko tämä nyt semmonen selehviä? Joo. On nuo ajat kyllä muuttunut. Ennen ei ollut mitään opetussuunnitelmia, jolla nykyään vaan pelotellaan lapsia ja nuoria. Lapsia ja nuoria pelotellaan. Remember guys, tää on teidän Bible. Tää pitää osata vaikka unissaan. Osaatteko? I lived in America ja siellä kun mä opetin niitä nuoria lapsia, niin Constitution, koska se olisi tärkeää opiskella in Arabic countries. They didn't know any grammar. Se on oikeasti tärkeää in Arabic countries. The government view Arabic process on tärkeää huomioida. Silloin kun te ajattelette näin, silloin kun mä opetin amerikkalaisia Arabic countries, Arabic countries, didn't know any grammar. Arabic countries should have written This is the Bible. Ja nyt kun meillä on tää New Opsi, niin mä mietin, että me voitais tehdä tämmönen SWOT-analysis. Ja toteutetaan se semmosella... I forgot it. Self-assessmentina. Ja sen jälkeen tehdään tämmönen Aspire Assessment. Sitten mä oon pohtinut, että me voitais... Forgot it again. Mikä se on? Exam? Koe. Niin, exam! I think, kun mä tässä olen miettinyt teitä, että me voitais ottaa englannin
englantilaisen filologian entrance exams evaluation dayna. Mä oon tulostanut teille tässä vähän nivaskan näitä lappuja, niin näitä voitaisiin sitten alkaa heti lukemaan, koska it is perfect time to harjoitella time management skills. Kaikki on. Hyviä hommia. Oi. Mitäs tuolla tapahtuu? Hei, tiedättekö kuka on paras äidinkielen opettaja? Minä? Minä tietenkin. No en minä ainakaan. Nämä meidän oppilaat ovat kuitenkin tehneet itsearvioita meistä opettajista ja siitä näkee, että nämä minun raksini yltää kohta lattiaan asti. Kohta? Piirteletkö sinä niitä sinne? Minäkö? En ole minä mitään. Eikö tuo ole Päivi aika mällinen tuo sun kysely? Kuule, kuuma lähteeni. Mitä käänteisfunktioni? Olen pannut merkille, että olet ollut viime aikoina kovin poissa oleva. Onhan kaikki hyvin, rakkauden hyökyaaltoni. Nää, älä turhaa huolehdi, timppa. Timppa. Tarkoitatko sitä vesipäätä? Ai, eihän minä, kun vahingossa vaan lipsahti. Älä turhaa huolehdi, kaikki on hyvin. Eksistenttikvanttorini. Ihan varmasti. Muista, sä voit aina puhua mulle mistä tahansa. Joo, näyttäis vähän siltä, että jollakin olisi ongelma tämän smartboardin kanssa, niin tarvittais vähän tätä tietotekniikka vastaavaa paikalle. Okei. No, menehän pelastamaan päivä ATK-taidoillasi. Joo, käänteisfunktioni. Onko nää vielä keksinyt, että miksi sä penkkareissa ajattelit pukkeja? No, vähän nyt teletappeja oon miettinyt. No, eikö mä nyt... Anna mä... Pitäisikö meidän ihan suosiolla vaan kiertää
ikkunan kautta. Mä vähän meinaan, ettei tästä tätä menitä. Mitä mitään tuu? No, minähän en yhden oven takia luota. Niin, olitko menossa sinne välituntiesittelyyn? Siellä taisi olla veturinkuljettaja kahvinkantaja kyseessä. Hei! Anni! Anni, hei! Hei, Anni! No, en mä oo ajatellut olla kahvinkantaja. Niin, joo, ei. Hei! Sä pudotit korvakoron. Kiitos. Kiitos. Kyllä tämä meidän koulun rakennus on sitten hieno yölläkin, että ennen on kyllä osattu rakentaa näin majesteettisia taloja. Kyllä. Mut vaikka emme kyllä tätä uutta puolta rakennettukaan. frankly, is arrant nonsense. Is it really conceivable that we would be allowed to continue to trade freely and to have the benefits of freedom of movement of goods, services and people, and we would just be able to carry on the same as no longer members of the European Union? So tragic. What do you think about this Brexit juttu thing? No monasti oppilas kysyy, että mitä mieltä mä tästä Brexit-jutusta on. Kyllä mun mielestä toi luonnonsuojelu... In the Arabic countries there would never be a Brexit. Siin. Hei Eve, mihin sä oikein meet? Äitiyslomalle. Hei Ari, tiedätkö sä mitä...
Okei, joo, kiitti. Mulla oli se kirja. Ole hyvä. Kiitti. Hei Ari, onko nää nähnyt? Moi, kiitti. Ari, mulla on hukassa se. Ole hyvä. Kiitos. Ari, onko sulle tuonut kukaan? Ole hyvä. Kiitti! Moi, kiitti. Kiitos. Viivi-Maija, sinä tulit varmaan YO-suunnitelmia tekemään. Ei, kun mulla on pyyhekumi hukassa. Millainen? Semmonen valkoinen. Juu, kyllä täällä sellainen on. Oi, ole hyvä. Miten sanotaan? Miten sanotaan? Miten sanotaan? Miten sanotaan? Miten sanotaan? Ari! Mitä sä oikein olet tekemässä? Ari, ymmärrätkö sä nyt mitä sulle on tapahtumassa? Tää sun addiktio on riistäytymässä käsistä. Sulla dopamiini välittää aineet sun aivoissa luo sulle tätä mielihyvän tunnetta ennen kuin sä saat palauttaa oppilaan näitä tavaroita, mutta tää nyt ei oo enää terveellä tasolla, kun tää vaikuttaa sun jokapäiväiseen elämään ja siinä vaiheessa se ei oo. Päivää. Päivää. No niin, eli tällä tunnilla käsitellään endogeenisia prosesseja, eli sisäsyntyisiä tapahtumia, kuten tulivuoren purkaukset ja maanjäristykset. Kuvassa näette kaksi mannerlaattaa erkanemassa toisistaan. Ja tällä tunnilla käsittelemme hieman, että miten ne erkanevat toisistaan. Eli käsittelemme maapallon ydinrakennetta. Eli siinä on maapallon ydin. Ytimen ulkopuolella menee vaippa ja vaipassa konvektiovirtauksia. Konvektiovirtaukset menevät tähän muotoon ja aiheuttavat näiden kuorten erkanemista toisistaan. Nämä kaksi suurta jättiläistä sitten erkanevat toisistaan. Siirrytäänpä seuraavaan asiaan. Eli siirrytään hyökyaaltojen syntyyn. Merialueilla saattaa tapahtua maanjäristyksiä, jolloin syntyy hyökyaaltoja. Suuria, ylitsevuotavia, pysäyttämättömiä hyökyaaltoja. Tästä havainnollistukseksi tässä on pieni aalto ja tässä hyökyaalto. Sinä,
Mikä on vaipon yleisin alkuaine? Kivi. En minä näitä nykyisiä opettajia niin tunne, mutta yhden minä kyllä muistan. Jari Papusen. Mitäköhän hänelle kuuluu nykyään? Kenes kunde, tunnistamaton lentävä persu. Hanna Arendt! Erholen encourant. Le temps Wein. Sterben, entfer, Hexenkuchen. Hitler oli sivistynyt ihminen. Niin. Sepäs oli... Niin, se oli. Tämä meidän koulummehan on tunnettu draamallisista teatteritaiteen opinnoista, niin voisimme mennä katsomaan tunnille, millaista siellä on. Hanna. Päästäisikö draamapukkariin? Kiitti. Meillä on läpimeno. Hei, joku auttakaa, meillä on läpimeno. Oi, sun pitää auttaa mua. Liisa, mitä on tapahtunut? Se tapahtui perjantai ennen syyslomaa vuonna 2015. Ja mä oon ollut täällä siitä asti ja se teili etsi mut tänne. Mä en oo päässyt aina pois. Kuka se? Hanna Hautala. Meidän pitää päästä pois silleen, ettei se pikku Hannas kukkeli huomaa meitä. Kuningatar Hautala sinulle. Älä. Mitä helvettiä? I am the drama queen now! Eli tämä kolmio tässä kuvaa tätä Platonin käsitystä ihmisen sielusta ja sen jakautumisesta.
kävisikö teille, jos tämä niinku kuvaisi tällaista kuplaa? Okei, no kävisikö teille, jos mä nyt kysyisin tälleen, että mitä ajatuksia tästä herää? Niin, mitä ajatuksia herää? Eli siis, mitä ajatuksia herää? Tai siis, niin, mitä ajatuksia herää? Sopisiko? No tämä piffeli taisi sit olla tässä. Jahas, vai tällä tavalla sitä tämä nykynuoriso lähtee kesken tanssitunnin syömään suklaata? Ei kyllä minun nuoruudessa tämmöstä tehty. Voi ymmärtää, että miten nuoret tuommoisia suklaapatukoita joka päivä vettää, että sydän- ja verisuonitaudit on ihan yleinen kansansairaus täällä Suomessa ja ei nuo transrasvat kyllä yhtään auta asiaa, että en minä kyllä yhtään ymmärrä tätä sinun juttua. Ei kyllä minä suomalaiset on niin lihavaa kansaa, että ei tuommoista transrasvat on yhtään auta tähän asiaan, että ei kyllä yhtään. Ja nyt sinä taas saa teknotempoa, että tuijota. Katoppa kuule silmiin minun. Katoppa tänne silmiin. Tarja! Minkä väriset alushousut sinulla on? Tarja, hei! No niin, eikä lähdetä käymään nyt läpi tää Wasabi-sota, joka tapahtui silloin 1976. Vai oliko se 2016? No niin, eikä lähdetä käymään tätä läpi sitten. Tietääkö joku tästä entuudestaan? No niin, joo. Mitä sä sinä tuijot mua? Häh? No niin. Elikkäs, kesken lähtökohta tässä nyt on se, että on nämä apidakset. Ja sitten on nämä wasabit. Joo, elikkäs se oli ankara talvi, oli kovat talvipakkaset ja
sitten siinä nämä meidän rakkaat kuuhumusikko-abit suunnittelee näitä abi-hupparilogoja. Joo, eli keskeinen lähtökohta tässä nyt on se, että se homma rajoittuu sitten 2 osapuoleen, eli apidakseen ja wasabiin. Joo, ja siitä syntyy ihan jäätävä verikahakka sitten, että siitä on kuin Veikki kaukana. Se oli melkoista rock'n'rollia silloin ja... Joo, kyllä. Joo, ja siellä oli naiskaudet rintamalla ja miehet oli niin tyhmiä kuin aina. Joo, ja sitten siinä periaatteessa niinku opettajat valitsivat oman puolensa, että niinku liittomia rikkoja ja liittoja syntyy, että se oli vähän semmoista rock'n'rollia sitten. Joo. Voisi nyt päättyä tää kuulla. Joo, ja Timokin sanoo siellä sitten Timolle, että get on baby, get on. Joo, ja periaatteessahan sitten siinä asemaville vedettiin ja sitten käytiin asemasotaa ja Wasabi antoi niin sanotusti apidakselle sitten isän kylmää kättä. Joo, elikkäs tässä on tämmönen wasabi-jalkamiina. Elikkäs, laatiko wasabia täyteen, kiinni, tuonne tikku ja boom, jalka siihen ja sinne meni jalka sitten. Hehe, joo. Ja wasabi sitten periaatteessa voitti tämän sodan. No niin, eikä vähän kahvia tästä niin. Kun mä tää tunti vähän 40 minuutin ajoissa, niin mun pitää tästä lähteä häihin, niin rock'n'rollia! Tässä on tää keskeinen lähtökohta, että 2 sielua viitaa yhteen ja sitten siinä on se paketti näin. Ja ehkä voitte nyt vaihtaa sormukset sitten liitetään. Joo. Joo, no niin, eikä avata rock'n'rollista käänteen ja voitte sudella suostaan. Tommi, mä oon vihdoin tajunnut mun virheeni. Se mitä meillä oli kaunista. Mutta mun sydän on oikeasti koko ajan sykkinyt Timolle. Anna anteeksi. Vaikka meitä Wasabi yhdistikin, minun on lähdettävä. Timo, kelpaisinko minä vielä sinulle? No, kumpi Timo? No, viimeksi kun mä tarkistin, niin mulla on 2 kättä, niin mulle kelpaa kummatkin.
Hei, mutta eihän mulla ole sormusta. Eiköhän me sulle sormus keksit. Mitä? Joo, eli mä nyt julistan teidät kolmas teilkaa menttejä ja hyviä hommia. Eikä laita kahville. Olipa kyllä tosiaan kauniit häät, että tuli sitten tällekin onnellinen loppu. Mutta eikä mulla sitten varmaan tässä enää muuta, että tämä oli sitten varmaan tässä. Poikki. Porot on päällä. Miten ei kukaan tajus, että porot on päällä? No niin, eiköhän lähdetä käymään sitä läpi tää vasaamista aika paljon silloin vuonna 2000. Miksi on näin hyvä muistaa vuosilukuja? Kamera käy. Ääni käy. Ja ole hyvä. Oi, minä putoan. Älä, minä putoan. Apua. Ota mä saan mä putken. Käy. No vittu ei käy. Joo, eli tässä on kesken lähtökohtaa. Joo, Neuvostoliitto ja Suomen naisia.